studiotanssien merkeissä ja tämä herra tässä vieressä on jälleen Olavi Nieminen. Ja hän edustaa tietenkin Olavi Niemisen tanssikoulua. Tervetuloa jälleen mukaan tänne. Kiitos, kiitos. Nyt me olemme täällä tässä studiotanssitilanteessa erikoisesti rockin askeleihin tutustumassa ja samalla myöskin saamme kuulla hienoa soitantaa rock-sävelten myötä. Ja nyt mitä sanoisit näistä kappaleista, joita on kuultu ja tätä tanssimeininkiä täällä, niin onko siinä ollut tyyliä? No joo, mä sanoisin, että tuo musiikki, mitä tässä justiin edeltävästi soitettiin, niin sehän on tavattoman mukavaa, menevää, hienoa musiikkia. Tietysti tämä toinen oli vähän semmoinen hitaampi, mutta ne ensimmäiset, nehän oli loistavaa menoa. Että täytyy vaan saa pitää rockin puolta. Tuliko sinulla tuollainen vibrafoni tuonne polviin? No ilman muuta. Se vibrafonihan nyt puuttuu vielä tässä muutamilta tanssijoilta, mutta meillähän on tänään tarkoitus vähän näyttää, millä tavalla se vibra toimi 50-luvulla. Kun viimeksi olimme täällä ja rupattelimme ihan löysiä ja mukavia täällä, niin kuinka moni niistä läsnäolijoista tuli sinun tanssikouluun? Jaa, mutta ne taisi ollakin kaikki meidän viime kerralla, lähes kaikki. Ja varmaan nyt täältä sitten tulee ne, jotka eivät vielä ole. Niin. No niin, mene ja tiedä. No nyt kun olemme rockin asialla tavallaan liikkeellä täällä ja saamme seurata oikein kunnon meininkiä, nimittäin nyt todella tiukkaa tavaraa on kohta tulossa, niin kertoisitko vähän tuosta rockin askelkuviosta enemmän? Joo, jos mä pidän tätä samaa. Niin, rockhan on yleensä nykyaikaan ehkä ei tiedetä sitä, mutta se on kaksitanssi, missä pidetään vähän kiinnikin toisesta. Ja tämä perustuu 3 perusideaan ja ensimmäinen idea on yksinkertainen, toinen on kaksinkertainen, sitten on vielä kolminkertaista ja sitten palataan vielä siihen yhteen. Yksinkertainen rock tarkoittaa 4 askelta, jotka tehdään 1,5 tahdin aikana ja yleensä rockissa lasketaan aina 6. Ja tässä on hyvin helppo tapa rytmittää se esimerkiksi näin. Hidas, hidas, nopea, nopea, hidas, hidas, nopea, nopea. Tämä on niin sanottu yksinkertainen rock ja tässä rytmitys lasketaan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kaksinkertainen rock ottaa myöskin 2- ja 4-rytmin näin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Siis 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tämän lisäksi on niin sanottu kolminkertainen rock, jota nimitetään myös jiviksi. Ja tässä jivissa on niin sanottuja 8-osarytmiä mukana. Ja tässä on kaiken kaikkiaan 8 askelta ja tämä perusaskel tehdään näin. 1 ja 2, 3 ja 4, 5, 6. Siis 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja nyt on olemassa vielä Suomessa ainakin, minä nimitän sitä nelinkertaiseksi rockiksi. Ja tässä rockissa tulee kaiken kaikkiaan 12 liikettä eli askelta. Tähän on lisätty kaksinkertaiseen rockiin niin sanottu polkkarytmi. Ja tämä rytmi tehdään suurin piirtein näin. Ja 1 ja 2 ja 3 ja 4 ja 5 ja 6 ja 1 ja 2 ja 3 ja 4 ja 5 ja 6. Ja nyt